No niin. Sappee Bike Park Metalla. En ole tällä vielä täällä käynyt, mutta nyt käyn. Ersullakin on uusi pyörä. Rocky Mountain. Niljakasta. Käydään vähän Daisylla ja vermejä. Yes boy. Linja. Sinne vaan. Jarrut auki vaan, niin menee paljon pehmeämmin. Joo, on vähän erilainen hyppiä tällä kuin tuessilla. On vähän pomppusampi niin sanotusti. Ei tarvitse paljon ponnistaa. Puhun itsekseni kameralle. Mene vaan. Taas vähän supersonikkia sitten. Tuuli on kova. Wow, tulee pitkälle.
Ammuin vähän pitkäksi ton tuplan. Täytyy muistaa, että tää rullaa vähän enemmän kuin 2,5. Mun näen se vähän kovempaa. On aika tuulinen päivä, että ei voi ihan varmaan täysiä päästää joka paikkaan. Kyllä semmonen hyppykeppi verrattuna alamäkipyörään, että täytyy muistaa sellaisessa pienemmissä hypyissä. Lemminkäinen. Täytyy ottaa joku valokuvaustauko tänne puoliväliin. No niin, ja homma jatkuu. Vetäs taas oikein vauhdilla. Pidetään jarrukosketukset minimissä. Vastatuuleen. Tää on vähän otettava. Noin. Ja mun asentoo. Wow, se oli puhdas.
Noin. Se oli metan neitsyt matka sappeella ja hyvin menee, hyvin menee. Ei mitään valittamista. Oi. Kohta jää kyllä alamäkipyörä täysin niinku takavasemmalle varastoon pölyttää. No, ei mitään. Katsotaan taas ensi kerralla. Se on moro.